en huijaa teitä. Äänestys on nyt päättynyt. Ja arvatkaa mitä. Siellä ei ollut oikeasti pinkkiä väriä. Mä värjään mun hiukset siniseksi tänään. Siniseksi. Ja mä oon tosissani. Siellä oli liilaa, mutta kun mä en halua liiloja hiuksia. Ja siis miettikää nyt. Kun mä laitan joka paikkaan, paitsi tohon tietenkin, se jostain syystä vähän kaljokohta. Mutta mä laitan joka paikkaan ja menen tämä väripäässä kouluun. Tää on siis tämmöstä sprayväriä. Ja sieltä tulee Sipsi 123. Pidä taukoa, mä haan mun oman joukon. Okei. Eli tää video on siis elikkä Viljami, eli Sipsi 123, liila, sininen ja siis mä en nyt oo ihan varma, mitä me tehdään, mutta mä käyn. Hei, älä nyt laita sitä sinne. Tyhmä radio, anna olla. Niin, eli me käydään. Mä käyn yllättämässä yhden mun kaverin. Katsotaan miten se reagoi, kun mulla on sininen tukka päässä. Kuka se on? Mr. Napero. Se on Niin, mutta se näkee tämän videon. Ei se vielä näe, kun mä yllätän se tällä videolla. Viljami, No. yritä ajatella asiaa sillä, että silloin kun sä teet Simoni jotain se itkee, niin se... Ystäväni on aika. Hyvä. Jännittääkö? Vähän. Ei nyt jännitä. No niin. Laita kädet silmien ja nenän eteen. Simeoni menee istumaan. Näinkö? Muuten Simeoni menee pois. Laita näin. Mä menen kuvat tonne pyyhkeen taakse, niin mulla ei käy mitään. Oh my god! Mene pois nyt Simeoni siitä. Tää on virhe. Tää on virhe. Oh god! Tottele, niin sanoo lisää vaan Me tullaan katumaan tätä vielä. Ota nää kaikki. Ota kaikki hiukset. No. Shit! Holy crap! Hengitä välillä. Se näytettiin oudolta. Näin. Oh god! Nosta naamaa vähän täältä. Hyitä haise. Okei, ehkä mä kuvaan sen sitten vasta, kun mä oon itse tossa. No niin, mikä fiilis? Hyvä fiilis ja Ota mä kuvaan vähän. Noniin. Mä oon tänne. Kasvot piiloon ja silmät. Ju. Wow! Aleksi riittää paljon paremmin kuin mulla epistä. Eikö se oo kylmä, Aleksi? Pidetään pieni tauko. Hengittää. Me katso Aleksi peilistä. En mä vielä. Oh, se on yhtä paljon niinku melkein kuin mulla. Tää pystyy. Epistä, Aleksi on paljon enemmän näköinen kuin minä. Mä oon tämmönen rumma. Onks valmis? Moro pyyhettä. Oh shit! Kumpi on hienompi, sinä vai minä? En mä tiedä. Te ootte hienoja molemmat. Yhtä hienoja. Kattoo vähän mun tukkaa, koska... Et sä voi nyt vielä kammata sitä. Se pitää kuivua. Mikä fiilis? Hyvä fiilis. Vitsi, äiti, sä roiskutit tota mun mun silmä. Oh shit! Se oli varmaan vettä vaan.
Niin. Holy crap! Joo, tää oli tämmönen video. Joo, ei tää vielä lopu. Laita pois. Ette niinku... Siis oikeesti. Mitä tykkäätte? Mä ainakin tykkään tästä sinisestä väristä. On muuten hyvä. Joo, eli tää oli tällainen ja vielä me yllätetään mun kaveri. Mutta ennen sitä... mä laitan kuvan Instaan, käykää ihmeessä tsiikaamassa. Elikkä nyt mennään... Toi näyttää soittaa Mr. Naperon ovikelloa. Ja siis oh shit. Jos Julia tai Jessica tulee avaamaan. Ei mutta... Voituuko sä? Tulepas nyt pihalle, Napero! Tää värjäsitte hiukset. No niin. Tää värjäsitte hiukset. Tsekkaa. Hei, aika coolit. Elikkä joo, tällaista tuli. Ja me nähdään seuraavassa videossa, joka tulee joskus. Mut okei, se on moro. Moro.